kättämenoa aina kello 23, eli oikeasti 11 asti. Eikä enempää löysien jauhamisia, mennään suoraan asiaan. Hadons lämmittelee tulevaa Suomen keikkaansa varten toteamalla I do, I do, I do. Thank you for inviting me into your home. Yeah.
Hadonsin jälkeen toinen Australian punk, nyt jo veteraanibändi Meanies. Meanieskin kävi Euroopassa, palasi kotikonnuilleen tuossa pari viikkoa sitten, eikä kuten ehkä huomasitte käynyt Suomessa. Eipä käynyt kyllä Pohjoismaissa muutenkaan, mutta silti, miksei koskaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Heitetäänpäs vähän painavempaa jytää peliin. Tar-yhtyeen uusi LP on nimeltään Toast ja sen ryhdikäs avausbiisi Altoids, Anyone? Karkeasti yleistäen voisi kai sanoa, että Suomessa ensimmäisen polven suomalaiset grunge-bändit tekevät täällä tänään sitä, mitä maailmalla tehtiin vuosi sitten ja Seattlessa 3-4 vuotta sitten, kun taas ne parhaat kansainväliset grungesta lähteneet bändit ovat jo aivan eri sävelmaisemissa. Eli ovat säilyttäneet sen isosoundisen tylyn perussykkeen, mutta kokeilevat sen ympäriltä kaiken näköistä mielenkiintoista uutta. Superconductorista meitsi tykkää aika pirun paljon, minkä olette ehkä jo huomannutkin lukuisten soittokertojen perusteella. Superconductor on se kanadalainen All-Stars-kokoonpano, jossa eräänkin kulmakunnan äijät ovat kokoontuneet yhteen ja isolla noin 9 hengen kokoonpanolla runtaavat tuollaista Krungen monkiisiksi kuvailtua musiikkia. Hit Songs for Girls LP:ltä kuuntelemme tällä kertaa Ten Hovan iskusävelmän nimeltä Lordi. We'll be right back.
Ja tässä yksi meikäläisen pääsyistä pysyä elävänä ja virkeänä syksyllä 93 luonterisurf. Täällä on Äystöä, Manic Toysista, hei. Mä oon kyllä sitä mieltä, että joka hitten tulisi aina välillä pletajuttaa knuppiansa tuon klanipään soittaman musiikin taharissa. Jota ottakaa nyt ja kuunnelkaa tuota Rack Haroldia. Yeah.
siinä oli miehet asialla. Ei mitään poikasia, ei mitään trendipellejä. Oikeeta miesten musaa. Lyijykomppania ja Lyijykomppanian jaloviina mies löytyy kokoelmalta Runebergin katu 8. Tässä Slum Goodgeon ja heidän And on What Grounds LP:ltään biisi nimeltä Sat Ward. Of the Fuzz Tones, join the hallucination generation. Listen to Rock at Audio. I won't let you go, I won't let you go, yeah.
Kaikin puolin tyylikäs ja tasapainoinen esitys. Tuossa levyssä ei ole muuta kuin yksi vika, ja se on bändin nimi Fauxpas. Faux pas. Se ei muutu sitä miksikään, vaikka sen vähän ranskalaisemminkin ääntäisin, niin kuten juuri äsken kuulitte toimittajanne tekevän. Gotta Grow Up. Hieno single. Erinomainen. Mitähän bändiltä seuraavaksi? Tuskin maltamme odottaa. Ja lisää suomalaista englanninkielistä pop-musiikkia, jota viime aikoina on parissakin toimipisteessä aika ahkerasti julkaistu, ja nimenomaan tuollaista hieman sanotaanko englantilaisempaa soundia suosien. Tangerine Records Helsingissä on julkaissut ison nipun, no kolme kasettia, jos ihan tarkkoja ollaan. Ikävä kyllä tässä ohjelmassa en pysty kasettia käyttämään hyväkseni. Olisin toki niitä muuten soittanut ja mieluusti. Sen lisäksi Tangerine Records on julkaissut Superheadsin CD-EP:n, josta taas no, en niin hirveästi niiden Morrisin jollotusten takia välitä, mutta olen toki soittanut. Tämä toinen hieman englantilaisemman suomalaisen popin toimipiste sijaitseekin Tampereella. Ja itse asiassa Tampereella tapahtuu juuri tänään. Nimittäin Meksas-ravintolassa on Pet Moped-kokoelma LP:n ja nimenomaan vinyyli-LP:n julkaisutilaisuus juuri nyt. Eli toimittajan luvalla saatte laittaa nyt äänityksen päälle ja poistua Meksasiin, jos olette lähelläkään Tampereen kaupunkia. Siellä julkistetaan Pet Moped-niminen kokoelma vinyyli-LP, jolla soittavat bändit Sad Circles, Slice ja Swell Heads. Swell Heads näistä ehkä tutuin etukäteen. Sad Circles tehnyt jo kolme singliä, ikävä kyllä hajonnut aikaisemmin tänä vuonna. Slice tekee levydebyyttinsä tällä mainiolla kokoelmalla. Me kuuntelemme sekä tämän Pet Mopedin kunniaksi että Sad Circlesin muistoksi yhden biisin verran Sad Circlesia. Ja teemme huomioon, että bändi tuntuu loppua kohden aika paljon tyrnistyneen. Nimittäin Sad Circlesin biisit Pet Moped kokoelmalla ovat lähestulkoon punk rockia. Tässäkin lyhyt pläjäys nimeltä Rain. Radiomafia. We'll be right back.
Like a Trap levyttää myös amerikkalaiselle K-Recordsille, mutta kuulostaa kovin englantilaiselta ja itse asiassa minun tietotaitoni ei riitä määrittämään Like a Trapille oikeita kotiseutua. Veikkaisin, että bändi on amerikkalainen, mutta en vanno. Joka tapauksessa Tiger Trapin single oli nimeltään Sour Grass. Ja otetaan vielä yksi K-Recordsille levyttävä ihastuttava nainen. Tämä on nimeltään Lois. Ja voi laita taas kerran puhun köntsää, eli kakkaa. Mutta muistasin, että Lois Maffeo oli aikaisemmin osa Caught in Love-orkesteria, nimenomaan siis Caught in Love-orkesteria, jolla ei ole mitään tekemistä Caught in Love tämän Naikkosen kanssa. Joka tapauksessa Lois Maffeo on nykyisin soolouralla Lois-nimellä, ja hänen tuoreen julkaisunsa on kaunis single nimeltä The Trouble With Me. Joka lähtee liikkeelle aivan toisen nappulan alta. Otamme tämän uudestaan. Kaunis single nimeltä The Trouble With Me. Näin se menee. Sleeping on the floor, crawl around on all fours. When we're whispering a day, tell me what I'm trying to say. Tell me that I'm wrong. The trouble with me is that I'm trouble. Break a paper cup, try to change, but give it up. Winter whisper, winter day, tell me what I'm trying to say. Tell me that I'm wrong. The trouble with me is that I'm trouble. The trouble with me is that I'm trouble. First I see it, and then I want it, and then I get it, and then I break it. Sleeping on the floor, crawl around on all fours. Winter whisper, winter day, tell me what I'm trying to say. Tell me that I'm wrong. The trouble with me is that I'm trouble. Trouble with me is that I'm trouble. I'm trouble.
Velocity Girl on entuudestaankin tuttu tästä ohjelmasta. Ja tällä kertaa Velocity Girl esitti kappaleensa I Don't Care If You Go, ja se on bändin uusin single. Sen on julkaissut Slumberland-levymerkki, joka on ennen kaikkea hienoilla tyylikkäillä poppa-singleillä, vinyyli-singleillään tunnetuksi. Tosin tuo äskeinen Velocity Girl tuli CD-singleltä. Mutta jos me äsken kuuntelimme noita K-Recordsin singlejä ja CD-singlejä, niin kuunnellaan nyt sitten muutama Slumberlandin uusin tuotos. Slumberland on osa sitä kansainvälistä pop-levyyhtiö single-orientoitunutta skeneä, johon kuuluu myös Sarah Records Englannissa ja Summer Shine-levyyhtiö Australiassa. Niinpä tämä seuraava Slumberland-julkaisu onkin itse asiassa malun pitäen Summer Shinelle tehty. Earthmen, australialaisbändi, ja heidän singlensä on Cool Chick Number 59. Number 959, Earthmen Australiassa, mutta tällä kertaa siis amerikkalaisilla Slumberland-levymerkillä. Yksi ja vain yksi syy, miksi meitsi tykkää niin paljon Slumberlandin julkaisuista, on se, että levyyhtiö ei aseta tyylillisiä rajoituksia kovinkaan paljon julkaisemalleen materiaalilleen. Hyvä biisi on hyvä biisi, soitettiin se sitten millä tavalla tahansa. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että Slumberlandin julkaisut eivät ole yhtä lailla tuollaista sensitiivistä poppia kuin esimerkiksi Summer Shinella ja ennen kaikkea Sarah Recordsilla tuppaa olemaan.
Mikä tarkoittaa taas käytännössä sitä, että Slumberlandin tuoreen single julkaisu on legendaarisen, näin kai voisi sanoa, Parasites-orkesterin uusi single Something to Hold On To, joka on muuten jo Parasitesin 9. single. Ja minullakin niistä yli puolet varmaan on, ja ne on jokainen loistavia, mutta mistä ne loput saa? Ja mistä saa myös 2 Parasitesin LP:tä? Kääkä, paljon olisi hankittavaa. Joka tapauksessa, sen sijaan, että surisimme puuttuvia levyjä, iloitkaamme niistä, joita käsissä on. Ja nyt reippaat punk-pojat ja tytöt, nauhurin napit valmiina, tästä te tykkäätte. Parasites on siis bändi ja Something to Hold On To. Kokeillaanpa tällä mikrofonilla. Parasites on yksi niitä sellaisia pieniä mestaripändejä, jotka operoivat matalalla profiililla tuolla punk-popin maailmassa. Siis Something to Hold On To, jo bändin 9. single. Ja julkaisijayhtiö oli Slumberland. Ja tässä välissä pyytän saada mitä juhlallisemmin muistuttaa, että levytoivomusten esittäminen on Räkäradio-puitteissa edelleen sallittua. Lähettäkää toivomuksia osoitteella PL47132111 Hämeenlinna. Välttäkää postin lähettämistä ja varsinkin levyjen lähettämistä Pasilaan. En ole käynyt Pasilassa 2 vuoteen. Enkä aio mennä seuraavaankaan 2 vuoteen.
Ja kaikki Pasilla on mennyt posti löytää kyllä ajan kanssa tiensä tänne perille, mutta rasittaa turhaan perheemme kamelin eli Ursulan hentoa selkärankaa. Eli säästäkää Ursulaa ja lähettäkää kaikki posti osoitteeseen PL47 13211 Hämeenlinna. Ja ottakaapa kynä ja paperia muutenkin esiin. Saatte tuon osoitteen vielä kohta uudestaan ja kekkasin just, että taidan pistää pikku kilpailun kohtapuoleen pystyyn. Malliksi näistä toivebiiseistä toteutetaan Röykän pojan T. Karttusen hyvällä maulla valitsema toivebiisi. Eli kuuntelemme vanhaa Rubinoosia vuodelta 1978. I wanna be your boyfriend. Tule sinäkin kuuntelemaan Radiomafian reggae-ohjelmaa Roots and Culture joka keskiviikko alkaen kello 23. Yeah.
tuhtia punkrockia Tucsonista, Arizonasta. Ja nämä olivat Jeff Dahlin kavereita nimeltään The Voice. The Voicen ensimmäinen julkaisu on EP nimeltä Fever. Ja kuulitte siltä biisin nimeltä Cars Outside. Voisin palaamme jatkossa toisemmankin kerran. Jos ei muuten, niin kuuntelemalla suhteellisen hyvin onnistuneen Saints-coverin Stranded. Jatkamme vähän erilaisella tyttöbändisoundilla kuin aikaisemmin tässä ohjelmassa. Frumpies tuskin edustaa tuota tyttömäisen herttaisen sensitiivistä punk-pop-soundia. Jos muistatte Frumpies-orkesterin viime viikolta, Babies and Bunnies on kyllä kovin herttaisesti heidän EP-levynsä nimeltään, mutta esimerkiksi tämä Intertube Tomorrow on jotain muuta. Listen to this, if you can. Leather Nunin ja Pink Champagnen lisäksi tältä New Walk 78-82 levyltä löytyy, jos noista punk-bändeistä nyt ensin puhutaan, muun muassa nämä perusbändit Ebba Grön, Criminella Kitarrer, kuin myös Problem, Dark Walk, Christian Skreaker, Dirt and Dirt, Attentat, Incent Brothers, Pitch Boys, Travolta Kids, Noise, Rav Jung ja mitä kaikkea näitä onkaan. Hämmästyttävän monen näistä, mutta olen nähnyt aikoinani Tukholmassa livenä, josta nyt ei tällä kertaa sen enempää. Mutta kuuntelemme vielä yhden biisin, New Vogue'ia, ruotsalaisittain. Tosin tämä menee sinne punkin puolelle ja muistatte, että yksi teistä voi saada tämän kokoelman omakseen ja pari muuta saa sitten lohdutus single-palkintoja. Mutta huomatkaa myös se, että teillä on tasan 2-3 päivää aikaa miettiä vastaustanne. Jo ensi keskiviikkona arvotaan oikein vastanneiden kesken New Walk 78-82 kokoelma ja pari lohdutus single-palkintoa. Vastaatte vain kysymykseen, kuka teki Suomessa levylle asti Leather Nunin No Rule-kappaleen. Ja tässä vielä yksi ääninäyte ruotsalaisesta punkista. Root Kidsin Reggae is a Bunch of Motherfuckers-single tiedettiin ja huomattiin klassikoksi aivan NME:tä myöten. Levy kuulostaa täältä. Nothing but animals. Yes, I'm animals.
Radio Mafia.